Savitaipaleen kunnalla on menossa koeyrittäjyysmalli. Koeyrittäjyydessä yrittäminen tehdään helpommaksi. Tämä koeyrittäjyys kuuluu elinvoimainen kuntakeskushankkeeseen. Olemme saaneet siihen maakunnan kehittämisrahaa. Mulla on tosi jännät paikat. Mä olen keksinyt täällä Savitaipaleen kunnassa semmoisen koeyrittäjyysidean. Niin muuten, mä olen täällä elinkeinoasiamiehenä. Mun nimi on Eija Pajula. Ja nyt kaksi semmoista koeyrittäjää, Heidi ja Pia, ovat tulossa. Ja mä menen heitä nyt just tapaamaan. Katsotaan, miten käy. Hyvä, että pääsitte tulemaan. Lähetäs hakemaan niitä ranta-aita avaimia Erikiltä. Moi moi! Moi. Paikalla mä en ole mitään kyllä hänen vielä sanonut. Okei, mennään hakemaan täältä vähän materiaalia ja lähdetään sitten sinne rantaan. Mä saikin tuolta, niin nyt sen Eerikki tuli kysymys. Joo, kiitos. Siinä on se avain. Hyvä. Mut istutaan nyt hetkeksi ja pohditaan nyt, että kuinka me tästä nyt edetään. Tässä on vähän matskua. Auttaa eteenpäin. Siinä on karttaa ja pääsette vähän niin kuin sisälle tähän ja sitten siitä koeyrittämisestä kerta kaikkiaan. Että nythän me mennään siinä kohtaa, että nyt lähdetään koeyrittämään kesän ajan ja sitten katsotaan, missä ollaan sen jälkeen ja sitten tulee yrityksen perustaminen ja ihan loistavaa. Joo. Ja olette joutuneet moneen paikkaan olemaan yhteyksissä ja mä oon koittanut auttaa teitä, mutta mä kiitän kyllä, että te olette ottanut myös itse asioita selville, että tämähän on yhteistyötä. Niinhän tämä on. Ja varsinkin, jos sä yrittäjäksi ryhdyt, niin sulla pitää olla ne semmoiset perusvalmiudet, että sä otat asioita selville ja pusket eteenpäin sisulla. Te luette tästä. Sisulla. Niin. Tässä oli selitetty se koeyrittäjyys, että mitä se oikeastaan tarkoittaa ja... Joo, mä kävin silloin katsoa sitä urheilukauppaa. Joo, se oli ensimmäinen se urheilukauppa. Ja me ajateltiin sitä pienestä ja katsotaan, mihin se johtaa. Tämä on nyt sitä koeyrittämistä. Et nyt on tässä hyvä kokeilla. Samalla tulee nyt paikkakunta tutuksi ja yhteistyökumppanit tutuksi. Mutta aika loistava idea saada lisää tilaa on tuoda siihen kirkkovene, josta tehdä terassi. Totta, ja se tulee olemaan semmoinen juttu, mitä ei varmaan ole missä? Ehkä koko Suomessa, eikä varmaan koko maailmassa. Niin. Siitä tulee ilmeisesti nyt aika... Heidihän vaan sitten vain yhtäkkiä palasana oli käynyt Morovassa jossain haastattelussa ja sitten hän totesi, että hän oli ostanut kirkkoveneen. Sitten mä vaan ajattelin. Niin kun mä olin tehnyt tarjouksen siitä. Ja sitten mä valvoin seuraava yö, mä heräsin, mä olin niinku silleen hädissä, että mitä tuli tehty. Että se oli niin iso, 12 metriä pitkä, iso. Tässä kohtaa voisi sanoa, että rohkeus. Että miten viedään asioita eteenpäin, niin pitää olla rohkea ja jättää vaikka yksi yö sitten nukkumatta. No se yleensä aina menee aina silleen mulla ainakin, että jos mä saan jonkun idean, niin sitten mä yhden yön niin kuin nukun huonosti, mä herään ja ihmettelen, että mitä oikein tuli tehtyä. Mutta sitten yleensä se aina johtaa johonkin hyvään lopputulokseen. Ja sitten, että löytää niitä kumppaneita, että kukaan ei niinku yksi saa mitään kuitenkaan aikaiseksi. Että sitten pitää olla niitä kumppaneita, jotka tulee siihen mukaan. Että niinku Pia nyt tuli sua heti siihen tukemaan ja kunta on yrittänyt sitten taas niinku mahdollistaa. Että vähän oikoakin välillä, että saataisiin toteutumaan tämä. Niin, totta kaikki kai, että onhan se niinku just, että kun se on niin iso ja muut, että se tarvii tilaa ja kaikkea. Ja sitten koko se ranta-aitta, kun ajatellaan, että se on ollut nyt niinku lepotilassa täysin käyttämättä, kun olimme järven rannalla, hienot maisemat. Ja ilta-aurinko. Ja nyt kun te olette sitä kunnostanut, niin nyt me nähdään se asiakasnäkökulma siinä heti, että ihmiset on aivan niin kuin, että milloin tämä aukeaa, milloin tämä aukeaa. Tulee kuulemma Kotkasta ja ympäri Suomea jo kysyä, että koska se avataan. Nyt on niin kuin uudet tuulet ihan kokonaan. Uh-huh. Että sekin vielä, että te tarjoatte siinä sitä keittolounasta, mikä on tehdä. Paikallisista raaka-aineista, että mahdollisimman paljon pyritään, että mitä saadaan lähialueelta. Niin. Ja sitten se, että se on niinku kaikkien paikka.
paikka. Joo, ja sitten on veneilijöitä ja koiran ulkoiluttajia. Niin, me ollaan... Te olette sitä nyt suunnitellut ja mitä kaikkea tarjontaa teillä siinä on. Niin näkyy hienosti minusta se, että te olette monipuolisia ja te olette ollut myös ulkomailla. Ja joo, tuotte niinku semmoista vähän uutta näkökulmaa ja sitähän me tarvitaan täällä. Niin, siis me ajateltiin, Suomessa, että me otetaan se... Otetaan just niitä kanootteja ja kajakkeja ja sitten se soutuvene, että nekin ihmiset pääsisivät sinne järvelle, kenelle ei ole just sitä venettä. Joo, just se oikea, että lähdetään niinku niistä asiakkaan tarpeista, että tämä ei ole suinkaan paikka, joka on tilauksesta vain auki, vaan tämä on niinku pistäytymispaikka, että ihmiset tietää, että tänne voi... Mun poika eilen tuli Helsingistä ja sitten mun tytär on tulossa Sisiliasta, hän on asunut Sisiliassa ja... Nyt on tulos sieltä niin kuin 21. päivä Suomeen. Tulee tänne Savitaipaleelle. Että Pia, sähän olet täältä niin kuin lähtöisin oikein, että sun suku on täältä ja nyt sä olet tuonut Heidinkin tänne ja Heidi tuo omat sukulaiset ja näinhän se menee. Niin. Mikä siinä niin kuin sun tytär tässä viehättää, että häntä kiinnostaa? Mulle se vesi on tosi tärkeä. Ja sitten kun Pialle ja niillä on mökki täällä näin järven rannalla just ja sitten niin kuin, no just se on se vesi, että se on se järvi ja sitten järvessä on vielä paljon puhtaammat vedet. Ja sulla on vielä veneenrakentajan koulutuskin kaiken niin päälle. Niin, että sekin käy aika hyvin ja toi ranta, että on just se, että kun mä oon niin kuin, tai tää velhoa, että nykyinen, mutta niin kuin rantakahvila, että se on, siinä yhdistyy niin kuin kaikki ne just, että kun mulla on se hotelli- ja ravintola-alan koulutus, mä oon joskus tehnyt niitä töitä just, ja mä oon italialaisessa ravintolassa just ollut töissä Helsingissä ja sellaista kaikkea tehnyt, niin sit kuitenkin ne veneetkin on jotenkin niinku lähellä mua, niin sit siinä, kun se kahvila on siinä rannassa, niin siinä pääsee vähän niinku niitä molempia. No mitenkäs sitten semmoinen niinku vapaus ja tilan tunne, että sitähän täällä maaseudulla on. Et onko täällä on paljon rauhallisempaa ja just tilaa. No sitten, että se on ihan selkeästi laista, täällä on ihmistä nyt tosi niinku ystävällisiä tosi niin kuin... Niin, ja kyllä eteläkarjalaiset on sellaisia on välittömiä ja iloisia ihmisiä. On. Ei sitä voi. Vähän niin kuin sisilialainen. Niin. Niin, ja meillä onkin se Sisu-seminaari sitten, missä puhutaan näistä asioista. Pääpuhuja kuitenkin San Franciscosta asti, joka tästä Sisu-filosofiasta oikein väittelee Aalto-yliopistoon, että te toimitte tässä nyt tämmöisenä koeyrittäjinä ja Sisu-esimerkkeinä oikein muille, että jos tästä sitten tosiaan tulisi jollekin toisellekin innostusta. Niin, kyllä. Tämmöisellä pienellä paikkakunnalla, niin meillä on täällä todellinen tarve niin kuin saada uusia yrittäjiä ja asukkaita tänne, ja sitten täällä ruvetaan niin yhdessä tekemään sisukkaasti. Ja se olisi tosi kiva just, että täällä olisi kaikkea tuollaista niinku palvelua. No ihan muuten hyvältä, mutta ilma ei tarvitse oikein olla meidän puolella, kun sataa vettä kaatamalla ja piti olla rannassa kaikenlaista actionia ja toimintaa ja piti olla siivoustalkoot ja ihmisiä paljon ja muita kirppistapahtumia ja muuta. Nythän on se kanssa, tai niinku Suomessa siivoustalkoopäivä tänään. Täälläkin piti olla tapahtumia. Niin, ja nyt sitten ei olekaan oikein mitään, ei näy ketään missään, ja kunta ei ole laittanut sähkölevyjä päälle ja pitäisi keittolounasta myydä. Ei kai se haittaa, kun ei ole ihmisiäkään. Niin. No, tässä se nyt on. Siinä se on, Sisulla siitä selvisi. Menet vain Sisuun. Se meni vähän. Se oli mä kiloinen.